Tekijänoikeuslaissa mainitaan myöskin moraaliset oikeudet. Ja näistä merkittävimmät ovat isyysoikeus ja respektio-oikeus. Eli isyysoikeudessa meidän tulisi kunnioittaa tekijää. Eli meidän on aina mainittava teoksen tekijä. Ja jos hän sitä vaatii, että emme mainitse, niin sitäkin on kunnioitettava. Respektio-oikeus taas tarkoittaa sitä, että emme saa vääristää tätä teosta, emme saa halventaa tätä alkuperäistä tekijää ja taikka teosta millään tavalla. Vaan se, että meillä on oikeus käyttää sitä teosta, siihen liittyy nämä vaatimukset meiltä. Eli meidän tulee aina mainita hyvän tavan mukaisesti tämän teoksen tekijä, ja meidän pitää kunnioittaa tämän tekijän aikomuksia sillä tavalla, että emme pilaa tätä hänen tekemää teostaan.